Heipä hei, musut ja mulkut. Tällä kertaa kuulla täällä on tommonen boorihappikuljetus Suomen Porista Suomen Turkuun. Rellulla ajellaan tällä kertaa. Rellulla pitkän aikaa mitä ajoja tehnyt, niin miksipäs ei tällä. Perutellaan tämä laite tänne alle vaan ja lähdetään heittämään kierros. Pitkästä ajelusta on tällä kertaa ei ole kyse. Melkein itse tykkään näistä lyhkäisemmistä reiteistä. Voisiko joku kerta itse asiassa tehdä live-lähetyksen niin, että ottais taas semmoisen keikan, missä on saman verran kilometriä kuin mitä kanavalla on tilaajia. Eli mitä sen tällä hetkellä on? 2400 taitaa olla tällä hetkellä tilaajamäärä. Jotain sen nurkilla kuitenkin. Voisi tehdä joku striimin silleen, että ottais keikan, missä olisi 2400 tai mikä sillä hetkellä nyt onkaan. Luultavasti se on sama lukema, kun ei tämä kannalta enää kasva, mutta ottais sen verran kilometriä, kun on kanavia ja tilaajia, ja ajelisi live-striimissä. Videonteko on ehkä vähän hankalaa sillä määrällä. Tai niin kuin, että se pitäisi jakaa sitten osiin, tulee niin pitkä ajelu ja kuinka paljon ihmiset jaksavat kuunnella. Mölötyksiä tai siis pitää keksiä ajatuksia, että puhetta sitten niin paljon, että pistetään vielä ajovalot päällä. Niin täällä ei tämä puhuima ja otan tuon puhujan pois. Noin, nyt ei ole. No. Vaihkille tipas päältä. Aamuista lähdetään liikkeelle, kello on jotain puolta. Puoli yksi näköjään. Suomen kesät ovat valoisia, niin mikäs tässä on körötellessä. Kyllä tässä on aika painava. 27 tonnia. Ja näköjään veturissa on vaurio. Sitähän se on tuossa aikaisemmasta reissusta toi, koska nyt en ole kyllä ehtinyt vaurioita aiheuttamaan vielä tässä tällä ajelulla. Laitan taas jälleen kerran semmoista sallittua, hillittyä, mukavaa nopeutta. Meillä on muuten polttoaineen tila. Nyt tuossa on oikein tulkita. Tuolla muuten se on joku kyssari käydä avaamassa se. Tässä on joku nori perävaunu, joku perässä tulee vielä toinen vaunu. No rekkaliike. Joku rekrytointitoimisto se olikin. Saisi paikattua lisää henkilökuntaa firmaan, mutta tällä hetkellä ei kyllä oikeastaan tarvitse. Siellä on reilu 10 ihmistä töissä jo. Se on kyllä ihan mukava, riittävä määrä se. Naksu. No hiljainen. Olet itse asiassa aika paljon liikentänä tähän aikaan yöksi, mutta jotenkin samaistuu nyt tähän tunnelmaan, mikä täällä on. Sieltä ei tule ketään, sieltä se kääntyy. Skodilla kääntyi siitä, niin se sai mennä menojansa. Tai ei tarvinnut varoa sitä siis. Se on hankala, kun mulla on rullatuoli, minkä päällä istun, niin kuin suuri osa ihmisistä istuu. Tällä ei ole mattoa, niin kun tässä painaa nopeasti kaasua, niin tämä penkki lähtee taaksepäin. Ja pitää vähän varoa, että ei liian äkäisiä liikkeitä tee. Liian äkäisiä liikkeitä tee, käy hupsut. Promotion Suomella me ajetaan tälläkin kertaa, koska se on paljon parempi kuin tuo
mun se pelin, tai SCS:n oma Suomi-kartta, joka on kyllä vähän... Joka oli kyllä melkoinen pettymys silloin, kun se tuli. Tuohon väliin olisi kyllä ehtynyt. Ei vieläkin, se on kaksi kaistaa. Tälle puolelle. Meneekö merkki? Ei mene. Silloin kun aloittelin ETS2 peluuta, mitähän siitä olisi? Vuosia sitten, 5, 6, 7 vuotta sitten, koska tää peli on tullut vähän sen jälkeen. Aloin tätä pelaamaan, niin ei noihin liittymissä, kun kääntyy ramppi alaspäin, niin niistä ei vaan päässyt ilman, että kolahti. Joko kaiteeseen tai sitten sen keskellä vaan merkkiin. Noho. Täälläkö oli tommonen rajoitus? Olki luoto. Ydinpytty pihisee siellä. Tosiaan ei päässyt kyllä monestakaan paikasta ilman, että olisi kolahtanut. Samoin silloin, kun rupesin pelaamaan tahankin ensimmäisen, tai se ei ensimmäisen, vaan no ensimmäisen kunnallisen PC-ohjaimen, rattiohjaimeni tuon GeForce G25, niin pelasin Live for Speedien. Blackwoodin radalla se ensimmäinen, tai ensimmäinen, mutta se mutka, mikä tulee sen sillan alle, niin siinä joka ikinen kerta spinnas ensimmäisen 100 000 kertaa, kunnes sitten oppi ajamaan sitä autoa. Enää se mitään, tai niin kuin tässä on kyllä oppinut käsittelemään näitä virtuaaliautojakin myös. Ukkovoima. Kyllä tämä nyt opettaa nämäkin virtuaaliajohommat, jos sinä siellä olet hankkimassa oikean auton ajokorttia, niin jos on mahdollisuus päästä harjoittelemaan tämmöisellä virtuaalijärjestelmillä, niin kannattaa, koska kyllä tästä on apua. Pelkästään se, että jos harjoittelee vaihteiden vaihtoa manuaalivaihteesta. City Car Driving, mikä on kaikessa kauheudessa ihan hirveä, mutta siinä on paikkansa. Siinä on hyvä harjoitella vaihteiden vaihtoa. Samoin Leap for Speed on kanssa hyvä paikka. Siinä kytkimet palaa ja autot sammuu ja vaihteet menee blörinäksi, jos ei hanskaista hommaa. Mutta monissa peleissä sitten on automaattivaihteessa, jos se ei näe rattia osaa jokainen käännellä, mutta että kyllä näistä vehkeistä oppii, kuinka joku sanoo sitä mieltä, että helppohan saa ajella tietokoneella, mutta tää on itse asiassa paljon vaikeampaa tää tietokoneella tai niinku virtuaalilaitteiden kuljettaminen kuin mitä oikean auton ajaminen. Te varmaan saatte bussin ohittaa tässä kohtaa enää. Sitten tuohon eteen. No vehti se vielä tulla sieltä. Vähän hintsu oli kyllä toi liike tossa, kun saa ottaa siihen väliin, mutta kyllähän se sinne ehti. 70 vauhtia. No se 80. Kääntyykö sitä eikä, jos mennä suoraan kaistaa? Kyllä. Suoraan ja myöskin kääntyy kaista tuossa. Ja oikein tuossa semmoista pittoreskiä kohtaa, missä olisi voinut ottaa varmaan kuvat. Mennään varmaan tuolla kuvalla, minkä tuossa äsken nappasin. Ja voidaan painaa jarrua. Otetaan vakkari pois päältä, vippu päälle. Kansi joutuu himmaamaan täällä Turun keskustassa kulkiessa. Se lähtee Turussa käymään taas jossain vaiheessa. On 3 vuotta, kun viimeksi on käynyt. Tykkäsin kyllä käppäillä sillä kyllä tälle vaihepuolelle. Vähän tuli viime hetken vaihto. Mun jarrut on kyllä tehokkaan. Vähän tuli viime hetken vaihto tossa kohtaa. No, siitä näkee. Siitä kaasua. Kiihdytellään tänne perille. Tähän ei taas voi parkkeerata tätä laitetta, kun tässä on tuplasysteemi, mutta
mutta ei voi mitään. Jos heittäis vielä noista valoista, hyvin heitää. Täytyy ruveta jarruttelemaan mihinkään. No oikeastaan keltaisella meni, mutta... Nyt hyvin ehtii se kuitenkin, ei tarvinnut lähteä uudestaan kiihdyttämään. Säästyy luonto, kun ei tarvitse edestakaisin jumpata kaasupoljinta. Tässä ei ihan hirveästi kyllä nyt ollut tapahtumia, eikä ei vaarallisia tilanteita, eikä jänniä hetkiä. Mutta tämmöisessä se pitää ollakin tämä, se tulee kyllä vauhdilla sieltä. Tämmöiset kuljetushommat, että ei ole aina mitään jännitysnäytelmää. Tuosta. Tähän pitää jättää tähän keskelle tiellä tämä, mihin laitetaan. Tuohon laitetaan. Vahvista. Tuosta käännetään kaikki tonne ja... Siitä sitten toi voidaan ottaa pois tieltä. Se tulee nätisti sieltä ja tässä päästään sitten jatkamaan seuraavaan seikkailuun sitten tämän jälkeen. Tää oli taas vaihteeksi lyhkäisempi video. En ehkä jaksaa kun katsoa loppuun astikin. Sehän näissä on ongelman, että ihmiset ei videota kattele, sen kestää yli 15 minuuttia tai yli 5 minuuttia varmaan. Tänään mentiin lyhkäisellä, ensi kerralla sitten ehkä yhtä lyhkäisellä. Hei hei!